Tervetuloa meidän YouTube-kanavalle. Eli Me esitellään toisimme. Päivä. Tän nimi on Vikimonkia Ja tämä on Kebabchino, eli me ollaan tänään piilosta niinku. Ja toi... Hei! Hakak. Ne niinku... Me olla... Niin? Mä etin hänet. Ja hän menee piiloon. Niinku mä lasken 10 sekkaa. Me mennään tonne forestiin. Niinku alueet on toi... Fornesti. Eli tuolla oleva. Mä aion pelaa forestissa nyt tällä ja sitten tuolla on tollanen canyoni on yksi alue ja city on myös toinen. Siis 3. Myöhemmin tulee lisää. No, mennäänkö videoon asiaan? Käy. Laske 15 sekkaa tai 10. Eli Stop. I do wet tissues. Mennä tähän voimaan. Ja tässä on myös äänimerkkejä sitten. Niinku esim. 3 äänimerkkiä tai jonkin verran. Jonkin katsotaan tästä. Yksi saada. Eli nyt teen se ihme voice juttu, mikä olikaan, kun piti tässä jo 50 tilaajas, niin mikä olikaan, ajattelin, että nyt olisi hyvä chanssi tässä. Mikä on katsoa slumpin päälle. En oo sitten pylunut pitkään aikaa tätä, niin älkää välittäkö, jos on huono tässä. Jätkät, laittakaa 10 tykkäysvideo, jos ne haluatte, että mä oon Vikin opettaja. Se on kiva. Se on juokseva. Se meni niitä. Nää nyt mulla laajista. Ja tässä on myös äänimerkkejä sitten. Niinku esim. 3 äänimerkkiä tai jonkin verran. Käänkin kattoo tän tästä. Yksi auto. Sama. Eli nyt teen se ihme voice juttu, niin mikä olikaan, kun piti tässä jo 50 tilaajas, niin mikä olikaan, ajattelin, että nyt olisi hyvä chanssi tehdä.
Mä käyn katsoa slumpin päältä. En oo sitten pelannut pitkää aikaa tätä, niin älkää välittäkö, jos on huono tässä. Iso. Tää ei oo kiva. Hei äänimerkki. Ups. Eli niinku mä voisin mennä tosta niinku tonne. Ja sitten jos ei oo tuolla, mä käyn kattoo tuolta. Toi oli lähellä. No, eli se ei oo tuolla. Hei äänimerkki. Moi. Huomenta. Hyvä veli. Eli niinku Joo. mä otan sut kiinni, että tietää kumpi ettei kumpaakin. Nyt on tää round 2. Käy. Eli mä oon nyt tää. Älä kato, paha poika. Kato mettääpä. Kato tonne. Eli Mihin paikkaan sä mä menet? taidan mennä ehkä tonne tai tonne. Tai ehkäpä tonne. Juu. Ala laske. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 11, Missä se mönkkä yhtään?
Äänimerkki. Mulla on semmonen olo, että se missä täällä. Mä veikkaan, että se tulee tuolta tai tuolta. Mä kuulin todella. Äänimerkki. Kuulin todella täällä. Tuolta se tulee. Vai onko tuo ylhäällä? Mä lipsahdin. Eli siis mä käytän sitä ihme zoom-juttua, että näkää tonne kauemmas. Että näkee missä kohtaa se on. Hyvä peli. Ai joo. Sillä on mun kanavan nimellä. Ota klippi nopea. Tää laita muuta. Häh? Laita muuta nopea. Minä. Joo. Miksi? Ja kun mä haluan kysyä sulta sen kysymyksen. No heinä. Joo, sama. Mä lasken 15 sekkaa. Mä sanon sua vaan kahdelle. Fuck sä. Wikimonkia pelkästään. Ok. Mä nyt sanon tätä vaan kahdelle sillä. Ei, Joo. Wikimonkia. Lapsi. Fuck sä. No niin, ala laskea, Yp. ala laskea. Ka. Ko. Nö. Vi. Ku. Sä. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ja no niin mä tuun. Mä teen sillä, että te näette vähän pitemmällä. Ei ehkä viitti. Eli mä en oo mitään näistä uusista updateista käynyt täällä katsomassa vielä mitään näistä. Niin mä oon nyt katsomassa näitä. Mä voisin käydä tuolta katsoa ja sit tuolta. En mä ehkä viitti. Äänimerkki. Hurraa! Täällä päin mä kuulin sen. Eli se on tuolla tai tuolla. Lipsai. En mä ehkä vitsi. En mä ehkä mene sieltä katsoa. Äänimerkki.
Saanko uida? Hello. Eli se on tuolla tai tuolla. Mä kuulin sen liikkuvan. Ilmas kun mä menen tänne. Älkää sit ihmetelkö mikä toi ihme meteli. Vitsi. Meteli tuolla takana on. Se on vaan velipalomassa. Pitää mennä täällä. Ja miksi toi basementin ovi koko aika aukeaa? No missä sä oot? Saaks sun äänimerkki? Hurraa. Missä tää voi olla? Sitten on vaan hankala paikka etsiä. No hei, saaks sun Moi. Oh. Kuulosti, että se olisi ollut ylempänä, eli tuolla tai tuolla. No, missä tää on? En toki. Verkner, juu. Joo, saaks sun Saako uuden? Saako äänimerkkiä vai mitä? Jätät viimeisen. Muissa siitä pelkästään sai olla. No missä tää yksi voi olla? Mikä tääkin on?
Ai sä oot mennyt, mä annan sulle vihje, sä oot mennyt mun ohi varmaan 5 kertaa. Mm. Jos mä oon mennyt sun ohi, kattonut kaikki alueet, niin mitä mä en oo voinut löytää sua. Onko sä et oo kattonut sinne yhteen paikkaan, se mä oon ollut koko ajan. Kyllä se on. Äijä, mä nyt paljastan, mä olin koko ajan vaan tuolla. Tällainen vammainen alue. Joo, Joo, mennään takas tuon. lopitellaan video, kun mulla on. Hei äänimerkki. Hups! Mä katon tästä kamerasta. Eli niinku mä voisin mennä tosta niinku tonne. Mä katon tästä kamerasta. Ja se, että jos se ei oo tuolla, mä käyn kattoo tuolla. Painaa, mä katon. Se on. Mä voin nyt lipsata. Ei! Se oli mä näin sen. Muistutan taas, että en oo pelannut pitkään aikaa tätä Mä katon. peliä. Oisit sä Toi oli lähellä. Mä näin sen, se oli muistunut. Mä vaan katsoin toista. Eli se ei oo tuolla. Se on. Hei äänimerkki. Moi! Huomenta. Hyvä veli. Au.